Ei muuta kuin morjesta vaan kaikille. Se olisi marraskuun loppupuoli. Tällä hetkellä meno ollaan ja tultiin pilikille tänne Hossaan. Ja tämä lampi on tällä hetkellä tämmönen, että aikaisemmin kesällä tässä jo pyörähetti. Että laitetaan tuohon kortteihin vielä ylös tämä, että näette kun kesälläkin täällä käytti. Että minkä näköistä kallaa sitä silloin täältä tuli. Lähdetään tässä seuraavaksi ihan suoraan reijän tekkoon ja kahtomaan vähän, että minkälaista pilikkiä sitä ensimmäisenä simmun päähän laitetaan. Ruvetaan sohjoja ottamaan ihan ensi alakku pois, aivan se on paljon oukka. Tänä päivänä aloitetaan ihan tasuuriongella. Ihan ensimmäisenä tässä on tämmönen Devilin 50 kelaa ja sitten on tämä tasuurivapaa, niin tämä on tämmönen Ugly Eyes Scandinavian Tackle'n vapaa, aika semmonen jäykkä vapaa kyseessä. Tässä on ihan normaali monofiili siima ja sitten on tuommoinen aikaisemminkin ollaan käytetty näitä näissä videoilla tämä kaveri tasuuri, niin ruvetaan tällä kokeilemaan. Katsotaan aluksi minkä verran se on vettä. Kesällä kun oltiin tässä kohdassa, niin tosi hyvin oli tässä ahveni tässä alakupuolella, että tämä on tosiaan tämmönen kappea tässä kohdassa tämä lampi. Itessä ne kalat mitä kesällä tuli, niin ne oli semmoisia 100-150 grammaa. Että tässä vähän ruvetaan kokeilemaan pilikille, että näkyykö isompia ahvenneja sitten. No niin, tässä pilikimissä ollaan päästy alakkuun ja tehtiin noita reikkiä valmiiksi tuonne melkein lammen päähän asti. Tämähän lampi jatkuu tuonne puoli kilometriä tuonne eteenpäin ja tuossa 300 metriä jälkeen alkaa levenemään tuolla ja olisiko 100 metriä leveämmältä kohdalta tuo lampi. Tosiaan siellä käytettiin mutkia ja aletaan tässä jatkamaan pilikimistä ja mennään pikkuhiljaa tuonne eteenpäin, jos ei ala kuulumaan mitään. Niin. Nyt on ollut tähän mennessä aika hiljaista vielä. No niistä ollaan suurin piirtein puoleen väliin tää lamppää nytten tultu ja ei vielä nykyyn nykky oo kuulunut. Nyt tuossa takana on tuommoinen vähän enemmän kangaspainen meistä. Tähän tehtiin muutamaan reikä, niin kun ruvetaan tästä kokeilemaan seuraavaksi. Tässäkin tuntuu aikalla vettä olevan samaa verran mitä tuossa aikaisemminkin, semmonen metrin verran vielä. Ei kyllä hirveesti tuo vesitilanne tässä lammessa kyllä hirveesti vaihteli. Samanlaista koko ajan oikeastaan. Jatkuvasti tuommoinen sopiva lumi sai ollut päällä, että nyt vähän tuntuu tätä hiljenne iltapäivää kohden. Ei sitä kyllä tosissaan monessa paikkaa näin hiljasta ole mitä täällä. Ei mitään ylimääräistä ääntä kuulu. Eikä ketä täälläpä on näkynyt liikkuvankkaan, että se oli kuitenkin sitä kävelyä varmaan semmonen 3 kilometriä. Ei kettä ollut liikkunut teitä pitkinkään.
No porot siinä oli liikkunut, mutta ei mitään ihmisliikennettä ollut. Täälläkin melkoinen sattumus sattui johonkin törmään. Ei ihan jokapäiväinen homma ole. No se täällä Hossussa on melko hienoa, kun tuota luontokin kahtoo, niin on niin koskematon tämä luonto, että ei oo näillä alueilla, missä me ollaan, niin ei oo mitään hakkuualueita tässä ollut. Ollut ollenkaan, että on ihan sanon rauhassa mehtä kasvaa. Nyt on kiinni. No niin. Kauan sinä kestää ensimmäisen ahvenen saa. Se on varmaan 20 reikkää tämä etten töitä tehty. Tämä on talven ensimmäinen pilikki ahve. Tästä se lähtee. Kausi käynti. Hei, nyt on kalaa, Tomi. No niin. Nyt on 100 grammaa tuossa. Melkein. Ei ehkä ihan, mutta äkkiä nämä kyllä tarppii. Ei niinku paljon kysele. Ei. Ja joko se on räpiikki? Ohoho! Ei se reissu eikä mitkä se räpiikki se koukku on. Noin, onneksi ei ole monesta koukusta kiinni. Nyt siellä on kiinni. Kato, vähän parempi Tomi. Onko? Ei niinku järkyttävästi, mutta pikkusen ehkä. Joo. Mikä se Tomi tuolla lentää? Kuukkeli taittaa. Niin, vastaa 2 kuukkeli. Toinen jää puuhun istuun. Toinen jatkaa matkaa. Ei nyt on kiinni. Kato vähän, tämä otti kyllähän melko räväke kiinni. Vähän. No, Tomi, kato. Joo. Tämä tuntui, että isompi olisi ollut. Tämä tuntui ihan oikeesti. Ei tämä ollut. Meikin, että nyt se on 300 grammanen körrymy kiinni, vaan ei. Jännästi tosiaan. Äkäistä tuntui. Ihan hullu äkäistä kyllä näinkin. Katoahan, kun sormesta on veri tullut. Meikin, että kalasta tullaan vaan. Tullaan sormesta. Pikku vikoja. Oli kyllä tosissaan melko ärhäkätä tuonne tärkeä. No niin, tälle pilikkikavalle meillä on päivitetty uudet pilikkireput, eli kyseessä on tämmönen Väinön pilikkireppu ja kaiken kaikkiaan tilavuutta löytyy 50 litraa tästä repuusta. Ja itessä me ajateltiin tämä reppu pistää yksi tämmönen arvonta ja tämä arvonta tehdään yhteistyössä Paitsin kanssa. Ja itessään tämä arvonta me tehdään sillä tavalla, että Instagramin puolelle laitetaan kuvaa julkaisu tästä repuusta. Ja itessään se arvonta tulee olemaan siellä Instagramissa 2 viikkoa. Ja sillä tavalla sitten pääst osallistumaan tähän repuarvontaan, että laitat ihan ensitöikseen meidät seurantaan siellä Instagramin puolella ja sitten tykätkää sitä julkaisusta ja kirjoittakaa sitten kommenttikenttään reppu, niin sillä tavalla olette mukana sitten arvonnassa. Ollaan sitten yhteydessä repuun saanneessa henkilöön sitten Instagramin kautta. Mutta ruvetaan ihan kahtomaan, että minkälainen reppu tässä on kyseessä. Eli itessä päällisin puoli tässä on tämmönen mukavan tuntunen istujakkara. Ja tässä on tämmönen pikkunen pehmuste lämmikeosio tässä. Ja itessään jalat tässä repussa on tämmöset vähän pikkusen ehkä minun mielestä paremmat, mitä mulla aikaisemmin on ollut käytössä. Eli tulee tämmöset ihan tapit tänne sitten, että joissakin repussa on pelkästään tämä kaari tässä. Että minusta nuo jalat on hyvät tässä repussa. Sitten tästä sivuosiosta löytyy itse molemmin puolin, niin tässä on 3 taskua vappoille. Eli tämmöisiä kohtalaisen isoja taskuja on tässä molemmilla puolilla. Toisella puolella reppua on sitten ihan samanlainen tasku olemassaan täällä.
Sitten kun katsotaan tänne isommalle puolelle, niin täällä löytyy erikseen tämä harmaa osio, niin tämä on tarkoitettu ihan, että kaloja pystyy tuonne laittamaan. Ja sitten tässä on tämmönen pikkusempi siiveke, niin tämä on itsessään, minun mielestä tämä on tarkoitettu ihan itse asiassa termospullolle, mutta minä olen itse hoksannut, että tuo tasurivapaa on ihan kätevä pitää tässä taskussa. Ja tuota. Tässä on itsessään sitten seuraavaksi tarvikeosio. Tässä mulla tällä hetkellä on noita kameratarvikkeita ja sitten löytyy mittaa ja muuta tämmössä, mitä kalastuksessa tarvitteekka, kirvestä ja tämmöistä nuotiontekovälinettä sitten tuolta. Sitten tässä eessä on etummassa taskussa. Tämä on tarkoitettu niinku pienemmille morrivappoille, eli täällä on sisällä sitten useita tuommoisia kohtia, mihin jotain pienempiä morrivapoja sitten pystyy laittamaan pystyyn. Että tosiaan tämmönen tulee sitten arvontaa, ja tosiaan näitä, mitä esitettiin tuossa aikaisemmin heti alussa, näitä tasuurivapoja ja sitten näitä, niin löytyy tuon alhaalta kuvauksessa sitten erikseen. Tätä on myöskin, tämä on 50 millinen malli tämä Devilin, mikä tällä hetkellä tässä ja 40 myöskin sitten löytyy. Käykää kuvauksessa vielä tsekkaamassa. Ne jää myöskin tuon reppuusten tulee sinne kuvaukseen. Mutta tämmönen. Lähdetään tästä seuraavaksi tuonne nuotion tekkoon syömään vähän se eväästä, niin käykää osallistumassa arvontaa. Jees, alettiin tässä pikkuhiljaa syöpöttelemään ja lähdetään sen jälkeen tuonne autolle päin hiihtelemään. Tuossa 2 kilometriä autolle matkaa ja kohtahan se on pilkko pimmäihin. Ja tosiaan jos tykkäsit videosta, niin panhan peukkua ja kommentoi ja tila kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja me nähdään sitten seuraavan videon parissa. Ei muuta kuin ensi kertaa, se on moro.